On paljon sellaisia sydänasioita, mitä koulutuspolitiikassa nimenomaan ei kannattaisi muuttaa. Että se, mikä suomalaisessa koulussa on ollut hyvä ja varmaan osittain meidän menestyksen salaisuus on ensinnäkin se, että koulupäivät ei ole liian pitkiä. Koulu alkaa vasta seitsemänvuotiaana. On tosi laadukas varhaiskasvatus. Koulussa keskitytään muuhunkin kuin sisältöjen oppimiseen, eli meillä on hyvin paljon käsityötä, kotitaloutta, taitoja, taideaineita, musiikkia, liikuntaa, kaikkea tällaista. Mikä itse asiassa se ei ole itsestäänselvyys monissa muissa maissa. Mutta se, että lapsi kokonaisvaltaisesti pääsee kasvamaan ja että seitsemänvuotiaaksi asti pääasiallinen työskentelytapa on vapaa leikki. Et siitä voisi jopa niin kun, rangaista ihmisiä, että he laittaisi kolmevuotiaita, neljävuotiaita pulpettiin istumaan ja yrittäisi tehokkaasti opettaa ihmisiä niin kuin ihan pitkästyttää heitä.